Morjensta. Nythän sitä ollaan uimassa käyty ja saunassa. Ja ollaan täällä vuokatin rinteillä nyt. Rinteiden päällä. Minäpäs vähän teille kuvailen. Täällä on kyllä täys talavi vielä. Satuttiin aika reivin aikaan, sillä on aurinko laskemassa. Aika kommeita pätkää tullut. Ihan peilityyni on tuo järvi. En tiedä mikä järvi se on, mutta joku voi kommenttikenttään laittaa. Pikkusen pilvi on tuossa, mutta äijä on mahtavan näköistä. Tulo vielä vähän jäätä näkyy tuolla ole. Tulloo kyllä niinku kommeita maisemat. Tuossa on joku hyppyritorni. Täällä olisi ihan harmitta, kun ei ollut rattikeleikka mukana. Olisin laskenut pikku mäen tuosta. Täällähän on vielä tosiaan ihan täys talaa. Kello on nyt vaille 10. Suomen peli on käännissä. Suomi oli äsken häviöllä, mutta nyt kun tultiin tänne, niin katsottiin, niin oli jo Suomi johossa. Että toivottavasti voittaa. Mennään tuohon. Tuossa on joku rinneopastus. Homma. Huokatti sotkamo. Täällä on joku maisema tasaan. Käydään vähän tuosta kaahtomassa teille. Mikähän tämä on jo sulaittu tältä talvelta kuitenkin. Täällä näyttäisi olevan jonkunlainen maisema tässä. Näette vähän vuokattia. Onhan tältä aika hulppeet maisemat. Tuolla on kanssa vähän jäitä. Tuulihissit on siinä ja mut on tosiaan kommet on. Kommet on maisemat. Tuolla jossain lirissee purookin. En tiedä, sitä nähdäänkö me. Ääni kuuluu, ei nähdä sitä. Mutta kyllä näitä kannattaa kyllä. Tää sattuu kyllä aika reivin aikaan. Nätti auringonlasku. Minäpäs otan vielä teille tuosta, kun minä menen tuohon takaisin. Siinä on kommeita maisemat. Onhan siinä huikea maisema. On kyllä todella nätti auringonlasku täällä. Satuttiin kyllä reivin aikaan. Tää melkein voi jo hiljaisuutena ja kahtoo. Joo, eipä mitään. Hyvää lauantai-iltaa kaikille ja minä lähden jatkamaan matkaa eteenpäin. Minun puolesta tältä Vuokatista hyvää illanjatkoa ja kannustetaan Suomi Euroviisussa voittoon ja morjensta.